Mä olen Susani Mahadura ja mä olen selvittämässä melkoisen värikästä tarinaa taloudesta. Suomalaisten teknologiayritysten joukkoon ilmestyi 5 vuotta sitten uusi menestyjä, Uros-niminen yhtiö. Firma kertoi vuonna 2016, että sen liikevaihto oli noussut 1200% jo 43 miljoonaan euroon. Ja vuonna 2018 liikevaihto oli jo 1,3 miljardia euroa. Jos on kyse tällaisesta isosta epäilystä talousrikoskokonaisuudesta, jota tutkii KRP, johon liittyy kansainvälisiä kulmia, silloin se alkaa mennä sellaiselle yleinen intressi puolelle. Kyllä ihmetyttää, että sitä ei puhallettu poikki aikaisemmin. Pian kerrottiin myös, että yhtiöstä tulisi Tampereelle nousseen monitoimiareenan pääsponsori. Ja hallin nimeksi oli tuleva Uros Live Arena. Tuotteen kannattaa aika haastava projekti. Aika nopeasti kävi selväksi, että tässä onkin enemmän lonkeroita kuin normaalilla mustekalalla. Ja sitä kun ruvettiin selvittämään, niin tarvittiin aika pikaisellakin aikataululla hyvä käsikirjoittaja, hyvää taustatoimitusryhmää ja muitakin huippuammattilaisia. Onneksi niitä oli vapaana markkinoilla, suostui lähteä ja vieläpä mielellään projektiin, jonka lopputulemasta ei siinä vaiheessa ollut kyllä vielä minkäännäköistä aavistusta. Tämä matka oli mulle sukellus talousmaailmaan, mutta myös ihmismielen syvyyksiin. Ja mä ymmärsin, ettei talous todellakaan ole mitään rakettitiedettä. Moni asia perustuu pitkälti yksinkertaisesti ihmisten välisiin suhteisiin ja sanotaanko ihan rehellisesti, hyvä veli verkostoihin. Aika nopeasti kävi ilmi, että kaiken takana on erityisesti yksi ihminen, Jyrki Hallikainen. Jyrki Hallikainen on tehnyt kymmeniä suomalaisten kanssa bisnestä vuosikymmenien varrella. Ja me tavoiteltiin näitä, saatiin kiinni heitä, ehkä parikymmentä, 25 ihmistä. Monet kertoi jotain tausta-asioita, mutta useimmat kieltäytyi täysin haastattelusta. He sanoivat, että eivät halua olla missään tekemisissä mihinkään Jyrki Hallikaiseen liittyvässä. Se pisti tietysti miettimään, että miksei kukaan halua näyttäytyä Hallikaisen kanssa. Miehestä ei löydy liikkuvaa kuvaa eikä henkilökohtaisia haastatteluja. Uroksen tarinahan on siinä mielessä kiinnostava, että se ei ollut pelkkä kupla selvästikään. Uros teki liiketoimintaa, joka tuotti rahaa. Ennen kaikkea siellä kehitettiin sellaisia asioita, jotka olisivat voineet olla tässä esineiden internetin, teollisen internetin murroskohdassa. Sellaisia juttuja, joilla olisi voinut tehdä miljardiluokan liikevaihto. Ja ihan varmasti joku tulee tekemään. Tässä se on. Voiko olla? Vajaa 10 vuotta sitten Hallikainen osti tästä talosta asunnon, jonka aikaisemmin omisti tennistähti Roger Federer. Onkohan siellä väki kotona?